Joo, tuli jo 5 minuuttia korkeintaan myöhässä. Kävin jo autolla. No niin, me on viettänyt, että olet lähtenyt minun perään ja me on mennyt ei, sitten. Joo. Ylioppilasluhijuhlat vietetty. 23 on mittaris bussa. 23 on mittaris auton. Ja siellä Majasaari näkyy. Ja jokohan meni suimaan tänään. Se on tänään käytävä uimus. Onhan talviturkki kyllä heitetty pois jo silloin. No, Nurmijärvellä heitettiin talviturkit jo. Äitiä. Siellä menee tollanen vene. Käytiin vähän täydennystä hakemassa. Joo. Maista. Maista mansikuita. Ja mitä vielä? Pulinaa ja. Vilmaaksi nyt. Ja mitähän tossa on? Karhuukin on ollut. Niitä on aika paljon liikenteessä nykyisin karhujenkin. Onko siellä karhu? Oho. Täällä on yksi tosi vahva. Mikäs tää on? No, me otin jo sitä. No. Ainoit siellä punaista. Pitää uudestaan vai? Juu, tää heiluu niin kovin, että... Siinä on sirka. Kesäpaikassa on nyt jotain remonttia tekevät siinä. Ja jopa sitä heiluu. Ja tietysti kun on aalloilla.
pystyisi enää koskaan. Sillä 100 vuoden... Siellähän se oli halpaa, siellä Rodoksella ja Retsillä. Ja se maksoi paljon mitään. 3 markkaa se maksoi rientoituu paikkaan. Niin. No sitten niin se reissu oli semmoinen, että todettiin, että mennäänpäs Amsterdamiin. Ja sitten otettiin sieltä juna. Ja mehän lähdettiin joskus iltapäivällä tallustelemaan. Ja käytiin saunassa, ihan suomalaisessa saunassa käytiin. Ja sitten oli tämmönen live show. Eikö sinne vaan, meitä oli joku 6-7 niin, kundia. Ai tämmösiä näitä. Niin se olikin ihan piip juttu tosiaan. Se oli aivan Näytti. Ihmisiä, jotka katsovat kameleita ja myyvät. Isä sopinut, että täällä on tyttö. 2 vuotta sitten, kun ne kamelille vei suolaa ja heilun poika. No sitten lähteekö se pois? Ei vielä. No tuli mennyt, kato alta. Joo, sitten täytyy olla kato. Se joo. Lähtee. Sieltä on jätetty näköjään vielä palaa vähän. Tää on oikein kiva. Mitäs teillä on ruoka juomaa? No. Selkäs takana. Coca-Cola. No niin. Tässä kaadan sulle juuri. Onko se Mosselweini? Ei taida olla. Suoritan tutkimuksen. Ai. Special fruit de mer. De mer. Vindal sake. On taas kiva syö, eikö? France. Yes. Mä ajattelin, että tänään ei saa ruokaa ollenkaan. No mie sanoi, että nyt mie otan tän pois, vaikka jos kypsää käytä. Vertaa pakki. Nenästä kaivaa vertaa. Joo. Tulepas tänne sitten, niin mie kerron yhden jutun siulle. No. No, en mie kato ku ihana tuolla. Uraalin pihat, se oli... Se aina aloitti, Maria aloitti. Joo, ja koska, aina kun yhteislaulu oli, niin se oli ensimmäisenä. Aina kai muistut. Loppu menee myhäilyksi. Niin menee. Muisteleviseksi. Niin monimuotoista on seksi. No mitäs sinun pitikö sinun kertoa? Vieläkään tänne kylellä. Minusta on ihana, minä tykkään sörkkiä noita puita. Joskus se menee tietysti ihan läskään. Joo. Otetaan libretto siitä. Minä tykkään yhteislaulusta. Laulusanat, kiitos. No tiedät sä yhtään, mistä se Katja Kapanolma kertoo? En tiedä yhtään. Minä ajattelin, kun se on tsekkiläinen, se on Janacekin O. Ei paljon jaksettu. Ei. Tähän ensimmäinen ilta on rytyilta ollut. Onhan me juotu sentään mitä? 3 pulloa tänä päivän aikana. 4. pullo on menossa. Niin. Ja mitä tehdään. Se ultraäänellä vielä katsoi, että ei ollut mitään sitten muuta. Ja nyt mä menen sinne sitten huomenna, maanantaina. Niin.
on sillä nälkä. Hallu antaa vähän siitä melkein käestä. Änkesy en ole nähnyt. En kyllä minäkään. Kyllä tää on kyllä poikkeava jotenkin. Kato, otti. No joo, on kumma. No, ota vaan. Se sai iso. Ja se ei kokonaisella. Se on näs voilla leivottu, sen takia se maistuu. Pipon olisi pitänyt se sanoa. Kyllä kallutin kyllä itse asiassa tykkään makeesta. Älä peruta enempää, putoat vielä siitä reunalta kuulun. Lähtee sen kanssa lentoon. Kyllä se sen ottaa siitä. Mitä? Elä viitsi, se tukehtuu siihen. Osaahan napostella sitä. Toinen kilpailija. Tää jumalattoman iso. Oh. Mikä? Ja erikoinen väritys. No. Lokin poikainen haluu. Se on isompi kuin toi äiti tuolla Pekan takana tuolla tulee. Tää on sillä jännä väritys. Joo, just se on tosi kaunis. Se on kun joku tuolta, mikä? Se nyt vähän zoomi yli, se mahtuu. No mitäs ohjaaja nyt tarkoittaa? Tuo, teki tuolla. Oho, nyt ei mahu kuvaa. Tästä sulle kruunu päälle. Hyvin kulkee. Spinakkeri pullolla. Joo, ja pilviä lykkää. Ei kutsu selkää vielä. Jopas kaukaa kiertää nyt meitä. Joo, se näki minut kun mie heiluu. Nyt pyytääkö selkeä? Liian hiljaahan siellä. Lasketaan.
Sillä on ihan oikea tekniikka, hei. Nyt se puotti rullasi sen tuonne alas. Se toi. Se tuonne jontkaa vetäisi. Nyt ne nokkii niitä, mitä ne sai irti. Tää on varmaan tullut. Mistähän se on tullut? Puhtassa alkaa tulla ihan hiki päähän. Ja tosta ei voi uija, niinkö? Ei, se olisi tuo saunan ranta. No. Oi voi. Jos olisi sellaiset kengät jalas menis tosta. Niin. Kiitoksia. Tossa. Punaista juomaa. Niin. Laitoit sä jäitä? Laitoin. Ihanaa. 3. Joo. Oisit laittanut isompaa lasia oikein kunnon töjään. Nyt täytyy lop... Samanlaiset, se on kaloista. Tää kevätaika on näin, että alkaa lehteä tulla. Tää on tästä Allin terassilta nyt tällaiset näkymät. Lissu siellä lukee vieraskirjaa. Tina kuuluu. Ei siinä kauaa mennyt, kun...